Dörkini pilli Birmingham Arsenal valioliigan huippuun katsomassa, miten Forsselli Birmingham pystyy haastamaan Arsenalin, kun Ari vetää maita vittu. Odotteli niitä vapauttavia napisyöttöjä lähinnä David Dunnilta, kun Cunningham vaikeuksissa Bergkampin kanssa. Christophe Dugari on siis polvivammassa kolmas sivussa edintopaikka. Ja näin Fredrik Ljungberg ja Arsenalin hieno kuvio päätti syksyllä johtoon. Hienosti loppuun asti viety tilanne Ari. Maailmanluokan maalintekijä näyttää tähän petaan myös paikkaa. Muun muassa useamman vuoden ajalta Anfieldiltä Liverpoolista. Dunn maalille ja siinä on paikkaa. Näin liukuu etukun. Nyt tulee Arsenal, Andri murtautuu maalin läheisyyteen ja... Hyvä keskitys ja Forsell on lähellä maalintekoa. Tureelle, Turee, Bergkamp. Bergkamp hienosti Ljungbergille, Ljungberg! Oi mikä! Ja nyt tulee kiire Birminghamin puolustukseen Henri Bergkampille, Bergkamp. Logiikkaa maalivahti Taylori vastaan, Bergkamp. Ai mikä maali, Dennis Bergkamp. Siinä haki rajusti tasoitusmaalia kotijoukkue Birmingham. Ja näin se kostaa ihmeitä. Peli viimeisten minuuttien aikana, se ei Andrewsilla tapahdu. Näin, aivan kuin golfkentällä, Bergkamp chippaa pallon yli. Vastaan tulee maalivahti Mike Taylorin. 2-0 Arsenal vieraassa johto. Tilanne on aiemmin pelannut ennen Birminghamin tuloaan 128 ottelua perinteikkään Walesilaisporukan Wrexhamin miehistössä. Tuli miljoonalla punnalla Trevor Francisin hankintana Birminghamille. Birminghamiin kun Robert Pires kärki potkulla kärkiohjauksella. Kärkkäri on tässä maaseen laatikon pääsee nokikkaan Taylorin kanssa. Abson on myöhässä ja samoin muut Birminghamin puolustajat. Ei siinä voimaa tarvita ohjaukseen. Kläpä. Pari minuuttia lisäaikaa, kun hyvä on tilanne. Morrison ensimmäinen kosketus palloon ja hän oli tehdä maalin Birminghamille. Laukaus on hyvä, Dan asialla. Verkot suhahtelevat. Näin soi Paul Dökinin pilli. Birmingham Arsenal valioliigaottelu on päättynyt vieraille Arsenalin vakuuttavaan 3-0 voittoon. Birmingham tai voitto numero Arsenalin 4-0, Highburylla 2-0. Ja nyt 3-0 vakuuttava voitto Arsenalille maalintekijöiden.